Moikka! Mun nimi on Susanna ja mä haluaisin hakea vapaa-paikkaa teidän positiivisen psykologian koulutuksesta. Mä oon ollut sosiaalialalla kohta 10 vuotta ja tällä hetkellä oon töissä pienessä yhdistyksessä ja me tehdään töitä Itä-Helsingin tyttöjen hyväksi. Ja mä ajattelen, että tämä koulutus olisi erityisen merkityksellinen siksi, että mä voisin käyttää sitä hyödyksi niin siinä kohtaavassa asiakastyössäkin, kun sitten taas saada työkaluja itselleni uutena esihenkilönä toimimiseen mun tiimin kanssa. Sen lisäksi mä oon kouluttautunut joogaopettajaksi ja ajattelen, että tästä olisi varmasti ihan tosi paljon hyötyä myös sillä alalla ja pystyisin sitä kautta jakaa hyvää eteenpäin. Eli mä toivon, että voitte harkita mua, kun jaatte teidän vapaa-paikkaa tähän tulevaan koulutukseen. Kiitos.